Hello! Mä ajattelin, että mä näytän teille, miten voi tekstillä, omalla käsinkirjoituksella saada jotain kivaa lisää tekstuuria taustaan. Ja sitten tästä voi sitten leikata jostain sopivia paloja, ATC-korteiksi tai skinnikorteiksi tai Artjournaaliin, että tähän voi käyttää ihan mihin vaan onnittelukortteihinkin. Tekstin ei tarvitse olla mitään ihmeellistä, sen ei tarvitse todellakaan olla luettavaa, eli periaatteessa mitä rumempi sen parempi, eli kaikki käsialat käy. Eli tässä ei ole mitään, että voi ei, mun käsiala ei ole yhtään kivan näköistä, sillä ei ole mitään väliä. Mitä rumempi sen parempi. Ja sen voi tehdä millä tahansa kynällä. Mä nyt oon kerännyt tähän erilaisia, niin mä näytän teille, että miten tämä voisi tehdä. Eli se voi joko kirjoittaa sille, että tähän voi kirjoittaa näin, joko silleen nätisti, tai sitten sen saman voi laittaa silleen, ja ei ole väliä, tuleeko kirjoitusvirheitä, vähän silleen niin kuin suttaisten. Ja sitten, jos haluaa sitä enemmän sotkua vielä, niin sitten voi sen seuraavan rivin laittaa siihen päälle. Eli whatever, tähän voi kirjoittaa jotain, että saa tekstiä. Ja tässä on aika paljon kirjoitusvirheitä, mutta sillä ei ole mitään väliä. Eli sen kun vaan niin kuin suttaa ja laittaa iso T-tä tekstiä ja iso S, että saisi, että sille ei ole mitään väliä. Ja niitä voi laittaa päällekkäin. Ja niitä voi laittaa vaikka sivuttain. Tässä on ihan peruskuulokärkikynä. Peruskuulakärkikynälläkin saa. Näin. Sitten voi laittaa vähän sivuttain. Vähän tulee erilaista tekstiä. Jos haluaa vähän paksumpaa, vaikka liidulla. Vaikka liidulla jotain tekstiä. Noin. Tuli taas vähän erilaista. Sitten ihan lyijärilläkin voi. Lyijärillä jotain tekstiä. Ja nyt näyttää jo tosi huonolta. Ei ole väliä. Alright. Ja sitten vielä, jos haluaa tosi paksua. Näin. Jos haluaa tosi paksua tekstiä. Se näyttää tosi hyvältä, jos laittaa johonkin taustalle. Esimerkiksi. Mulla on täällä, kato, valmiiksi tehty tällainen tausta. Niin tähän mä voisin laittaa paksulla jotain. Jotain mä kirjoitan nyt tähän, että saa tekstiä. Näin. Ja siitä saa sitten osia pois. Antaa tämän toki kuivata ensin. Ja jos haluaa oikein fiinistellä, niin sitten voi laittaa jotain mustetta pensselillä. Jotain mustetta pensselillä. Näin. Kuulkaas. Sellainen setti. Ja tosiaan kaikki käy. Mikä tahansa väline, mikä tahansa väri. Mä nyt näytin vaan mustalla. Ja antaa mennä vaan. Ei ole väliä, osaako kukaan lukea. Edes itse. Sellaista. Hello!